Hyvää päivää katsojat. Se on itse rahakeisari tässä. Nyt te luulitte, että mulla on 5 euroa. Mulla on yhteensä 7 euroa. Mene nyt takas sinne. Käytän sut kohti johonkin tyhmään vaikka alkoholiin. Noin. Ihan tällä perus PNG video tulee nytten. Mutta. Mä en tiedä mikä tää ongelma on. Mutta tää mun tietokone huutaa ihan hirveen kovaa. Te kuulette kyllä huutamista koko videoa. Ja mä en tiedä mikä ydinpommi tuolla on. Ei voida sille mitään. Jatketaan pelailua. Se ei kuitenkaan haittaa meidän pelailua yhtään. Me pelataan. Ai joo, niin sori. Mulla on edelläkin tää ongelma, että noi näkyy tollain. Ja tämäkä on meidän auto. Saatana, ovet on varastettu ja ikä alkaa näyttää siltä ton maalin perusteella, että tää ei oo tätä viimeinen matka. En mä tiedä, onko täällä kohta joku risti tossa peräkontilla, että viedäänkö se ristinaulettavaksi tai jotain kivaa. Mitä? Meillä on isot renkaat. Mä käytän aina isoja kumeja. Oi, mikä siellä kolahti paskaksi. No ne pakoputki meni 37 erilaiseen palaseen. Ja tisti sitä vielä päästään. Ei saatana, miten tosta pitäisi mennä? Nyt lähti. Kato, nythän tää menee joku uusi auto, vaikka tää näyttää jos edelläkin vanhalta. Ei saakeli, siis mä tiedän, että Suomen niin maatiet on aika huonossa kunnossa, mutta tää menee jo next levelille ihan oikeesti. Mä vaan kääntelen näitä renkaita tää. Mä oon hyvä käsien heiluttelija. Sen takia mut kannattaisi esimerkiksi palkata johonkin. Et mene Oho, missäs me nyt mennään? Ui, kun tää pamahtaa paskaksi tää auto kohta. Turbo. Vitu, tässä on mitään turboa. Tässä on samanlainen turbo, mikä siinä Amis Prossa. Tää ei se ihan vielä ole, mutta tähän se turbo tulee. No eikö mä voi vaan kiertää täältä, mitä mä menen jostain lätäköstä? Make up your mind -peli. Okei. Lasten pulkkamäki. Ei hitto, mun on pakko kertoa tää hauska tarina joskus silloin. Otetaan tällä mainoskatko tähän väliin. Siis joskus oli semmonen, että me lähdettiin kaverin kanssa koulusta talvella. Ja yhden salen takana oli semmonen jäämäki. Kun me mentiin sinne, niin sitten tuli jotain vähän nuorempia. 2 nuorempaa lasta iskensä kanssa. Ne laskee sitä mäkeä ensin. Nyt on mun vuoro. Ja sit se yksi niistä, se joku 3V, ryntää sen suoraan siihen eteen. Mä oon perkele jääliukumäessä. Mä voin jarruttaa. Mulla ei oo mitään saakeli keppejä, millä mä lähden jotenkin jarruttaa. Mä oon vaan sanonut, no niin, nyt tähtee kolaus. Nyt on joku keilan kymppistraikit menossa tai jotain tämmöstä. Sieltä lapsi lentää perhana, minne sattuu. Plussaa oli se, että se iska sitten niinku pahoitteli ja tiesi, että se ei ollut mun vika, koska vittu, kun mä lähden jossain jäämäessä hidastamaan. Ei oo mitään fysiikan lakeja, että meikä vaan tyssää johonkin jäämäkeen. Okei, joo. Takaisin peliin. Se on siinä. Mä siis tein ton tehtävän mukamassa. Oikein. Mitä mä ainakin katoin muiden videoita nyt, että miten ne on tehnyt sen. Niin niillä on mennyt taas 7 minuuttia siinä. Ja ne on saanut se ihan läpi. Mitä vittu tää väittää, että mä en ois saanut mitään. Eli me pelataan tämmöisillä vanhoilla kunnon klassikkoautoilla. Ja pitää vaan voittaa, kokeillaan ainakin. Totta kai mä oon viimeisenä tai epäreilu. Tää on kuin kommunistipeli oikeesti. Haistakaa paska. Täällä on nopeimmat autot. Saaks näitä töniä helvettiin, jos nää ei osaa ajaa? Oi, nyt mä tönäsin jotain saakeli. Kaksoisveljeni. Siinä on samanlainen auto, niin mä sanon sitä kaksoisveljeksi. Äkkiä. Ette työnnä mua täällä päin helvettiin. Saakeli, tää on oikeesti kiva ajaa täällä sehän mummo mobiililla. Ei oo kiva oikeesti. Miten toi on noin hyvä toi tuolla eessä oleva? Tuus nyt tänne sieltä ennen kuin mä teen susta nistipata. Persereikä. Me mennään sit oikotietä. Niin, kattokaa tätä. Mä oon smart. Kukaan ei sitten sanonut, että tässä voi tehdä tollasiakin. Cancel. Restart mission. Distropat. Distropat, nothing going to you. Ihan kiltisti, ihan leikkimielellä tässä vaan keskariin näytin. Oho, tää vetää täällä turvalleensa. Et tuu eteen, läski. Nyt sä ootkin viimeinen. Läski. Siitä vähän lisävauhtia. Ei mitään hätää. Tää on ihan epäreilua, miksi mulla on tämmönen auto. Täällä on miksi toi on voitolla toi kuplavolkkarikin tuolla. Et tuu sieltä. Sieltä se tulee taas tönimään mua. Tässä saattaa ylikuumentua tää auto tässä tänään. Mennyt sillä sun Amerikan ratilla jollekin muualle. Amerikan rauta ei kuulu näihin kisoihin. Sullekin sieltä ilon tervehdys. Tulin tuottamaan teille ilosanomaa tänne. Mennyt sivuun siitä. Hei, tänne on kuule äijillä pukupakko. Sivuu siitä!
Okei, kakkoskierros. Sori, en kattonut eteeni. Katoin taakse. Mulla on silmät takaraivossa. Mulla oikeesti kohta ylikuumenee tää mun saakeli. Sekasikin jo. Jos muistatte. Saakeli toi on kova jätkä. Tää on joku panomies. Minulla on hätä. Ei tää olekaan niin vaikea tehtävä, ellei mä nyt kusetteta tässä lopussa. Just tällä. Tää on niin kuumottavaa. Ei saakeli. Tän takia justiinsa meinas mennä sinne katua ja jäi sinne pierupilveen toki. Ei saakeli. Te ette kohta enää ymmärrä yhtä mitä mä sanon tässä, kun mä lähden niin kovaa. Se pitää tässä kaikenlaista sekavaa tällaista, kun mä keskityn tähän peliväliin. Silmätkin näyttää siltä varmaan, että kohta poksahtaa päästä, kun mä... Mutta me saatiin ne 3 tähteä, me ei tarvittanut bonustähtiä ihan sitä kapaa, näin kivitisti sanottuna. Ei nyt ihan, no niin. Joo, arva se. Tiukka mutka. Eli pitää olla tasekana. Ei kilpailussa ole oikein mitään muuta semmoista. Mikä näistä mun auto? Nyt meni päin persettä. Sori siitä. Tää on vaikeampi tehtävä tää. Tää on oikeesti niinku... Tää vaatii aivohalvaantumista. Oho, ylikuumeni koko... Nonni, hupsista keikkaa. Sori, ei ollut tarkoitus. Sori. Sorry Jack, sorry. 9.16 checkpointista, katsotaan kedetäänkö mennä ohitte. Lähti. Ettönä se. Tää moottori tykkää tästä, kun mä jarruttelen. Nyt alkoi olla... Mitä siellä tapahtuu? Okei, me todistettiin just kun... Up in the ass of Timo. Mitä sille tapahtuu muuten? Ota mä käykö tsekkaa. Mitä? Toinen törmäs sojaa ja toinen vaan katos. Näin. Aina tää sama. Et mene ympäri. Ei mennyt ympäri. Kiitämme luojaa tästä. Mitä sä menit? Okei. Se sitten jääty siihen. Annoin sille vähän turpaa, niin jatko taas menemään eteenpäin. Täältä mennään vähän sivutietä. Ei oo paha. Puskat pois seestä. Ne lähtee trimmaukseen. Jos sä teet semmosen pysähyksen vielä uudestaan, niin mä vois sua ku haukku tyhmäks. Ei kun pysähtyy se nytkin. Läski. Et mene sinne. Ei menny rikki. Et mene ohitte. Läski. Mulla on vielä mahdollisuus, jos se jää tollain tyssäämään tonne tyhmästi. Mä en tiedä mikä sen ongelma on, mutta... Jotain sillä taitaa olla päässä vinksollaan. Edelleenkin täältä pääsee nopeasti. Ei oo kieltää pois, jos menen tuosta. Mut mä voitan. Ei sieltä! Oma vika. Ai! Ei saakeli. Tää oli nopea. Tää oli siis niinku... Mä en tiedä mitä ketamiini mä oon taas vetänyt, mutta siis niinku... Okei, mulla kävi joku outo homma tässä ja mikki ei toiminut. Mä nyt kuulustelen teille, että mitä mä tässä puhun. Joo, vittu. Muistakaa tykätä videosta, tilata videosta ja... Lopeta se nauraminen siellä. Ei tässä ole mitään hauskaa. Tää on hirveen awkward, ihan oikeesti. Ei saa. Tää kuva on niin hyvä. Mä en tiedä. Miksi mä... Mä en saa pois verkkokalvolta niitä kuvaa. Photoshopissa vähän tummennan seiskaan päätyessä.